niin. Juu, siirry, siirry. Hyvä. Hieno. Mennään rekiajelulla. Noniin. Laitetaan ensimmäisenä tänne selustin, eli setolkka. Tai jossain päin Suomeen sanotaan sitolkka. Pistetään länget kaulalla. Sulle tota kavioitten putsaamiset, kun me ei olla keretty noita. Vielä noita. Vielä. Onko sulla koukku? Ai kerry sit. Noin, saadaan vähän pitoa sinne. Eli laitetaan tämmönen itäsuomalainen valjastus on nyt kyseessä, että aloitetaan täältä vasemmalta puolelta ja täällä lahdin menee eri lailla ja sitten tuolla puolella se menee taas toiseen suuntaan. Rahkeet täytyy olla niin tiukasti, että tuolla jankka joutuu niinku kiristää oikeesti. Vetän nyt pari senttiä saa jäädä jo. Kiinni sen oikein. Joo, et sitä sen saa oikein niinku vähän hellitä. Niin. Päästään ajan.